No niin, morjesta vaan, Allu täällä Fortnitein parissa jälleen. Eli niin, mitäs? Ei siitä varmaan mitään kummempaa sanottavaa, että pelataan vähän lisää Fortnitein Season 3:sta ja katsotaan, jos saatais niitä soolovoittoja revittyä vähän lisää. Edelleen vaan ne kaksi on hallussa meikäläisellä, että metsästetään lisää voittoja. Ja mihinköhän sitä sitten menis? Nantun. Katsotaan, jos päästäis sinne ehjin nahoon. Mä luultavasti tässä videossa kokeilen vähän erilaista tapaa. Mä vähän on aina ennen niin tehnyt sillä, että mä olen vaan pelannut yhden tai kaksi peliä ja näyttänyt oikeastaan ihan kaiken niistä peleistä, mutta mä mietin, että jos mä nyt tällä kertaa tekisin sillä, että mä näytän vaan niin kuin huippuhetkiä monesta eri pelistä. Ja olisi sitten teillekään niin tylsää varmaan katsoa sen sijaan, että kun mähän on tehnyt, että mä oon pelannut tosiaan vaan yhtä ja kahta peliä. Eipä siinä paljon katsottavaa ole. Että siellä on paljon turhaa juttua, kun mä vaan höpisen jostain. Ja ajattelin, että nyt vois kokeilla tehdä sillä, että mä vaan näytän kaiken jännittävää, mitä täällä tapahtuu. Ja niin, että ei siinä sen kummempaa. Ainakin löytyy tuolta mistä hyvin tavaraa. Että aseet on kunnossa ja armori on kunnossa, niin nyt kun vaan löydettäis jostain rocket launcher, tästä pelistä voi tulla jotain. Katsotaas sitten, tää näyttäis, eiks kukaan oo oikeesti käynyt, ei jotain kukaan käydä edes Pleasant Parkissa, mikä on todella mielenkiintoista, koska yleensä täällä on aina melkoinen vilin käynnissä. Okei, ehkä mä en ota tähän. Täällä on tavaraa ainakin sen näköisesti, että täällä ei ole kukaan, ainakaan tässä rakennuksessa käynyt. Saatankin osua kultasuoneen tulemalla tänne. Täälläkin on toinen arkku. Mielenkiintoista. Noin. Mä noita pusikoita yleensä edes käytäkään. Varmistetaan nyt, etten missä on tältä sinä. Ei. Aha, on täällä joku sentään käynyt, mutta ei oo kaikkia taloja tutkinut. Tai sitten tuo just tullut tonne, en tiedä. Voi olla, että kyseinen henkilö on täällä vieläkin. Täälläkin on jo käyttää tuolla sisällä rappuset, mutta nyt vähän miettiä, että minne tässä kannattaa mennä. Tääkin on tutkittu jo.
Jaha. Sinne meni armorit. En mä ihan tuommoista odottanut. En tiedä, mahtaako joku vielä olla täällä alueella sitten. Vaan että on armorit takas nyt. Tai no, puolet niistä. Nyt menenkin vähän varovaisemmin, ettei kävisi tolla enää uudestaan. Täällä on arkku, mutta voiko se olla syötti? Eilen illalla nimittäin, kun pelasin Fortnitea, niin menin taloon ja kuulin arkun äänen, mutta se olikin syötti. Yksi äijä oli siellä talossa, oli pistänyt räppejä vaan. Oli aika hyvä syötti, en meinaa tosiaankaan odottanut. Tuolla yläkerrassa. Jos ette tiedä, niin tää on uusi ase, joka on tullut. Hän on siis pommeja, mitä heität vaan jonnekin ja sitten laukaset ne pommit, kun itse haluat. En mä tiedä, onks ne niin hyödyllisiä. Mä nyt itse ainakaan niitä ota. Taas vielä tämä. Nyt mä pelkään koko ajan, että jossain on jotain trappia. Tää hyvin on löytynyt panoksia sille, kun vaan löytyi se raketinheitin, niin alkais lyyti kierrettää. Nyt mä muuten kuulin jonkun tuolla ulkona. Ainakin luulin kuulevan. Voi olla, että olen väärässä. Toivottavasti. Koska nyt taas ei kuulu mitään. Nyt vaikka jäin tänne hengaamaan, koska meitä on 10 enää jäljellä ja pelialue on täällä. Ehkä mä vaan jään tänne istuun ja katsotaan, että miten tässä käy. Nyt meneekin mielenkiintoiseksi. Täällä on vieläkin tää arkku, mutta en uskalla varmaan mennä hakemaan sitä. Mun täytyy vähän miettiä. Kolme tyyppiä enää jäljellä. Tuolla on ainakin yksi. Ja olisiko tossa se, olisiko toi toinen, joka rakensi just siihen vierään. Vaikka tohon rakensi just joku ja tuolla on ainakin yksi, mutta voiko olla? En nyt haluaisi, että ne näkee, mutta en mä usko, että tuolla on ketään. Mä en tiedä, missä se toinen on. Tuolla on yksi. Mun täytyy jotenkin päästä tästä talosta pois. Ehkä mä hakkaan niitä täältä pihalle. Mä en mielellään menis tosta etuovesta nyt. Okei, enää yksi jäljellä. Ja se taitaa olla tuolla ylhäällä. Joo, se on tuolla ylhäällä. Yritän nyt vaan pysyä mahdollisimman matalana. Että se ei näkis mua, mutta eiköhän se näe mut kohta. Yritän vaan päästä pelialueelle.
Tiedän, että sä olet siellä ylhäällä. Toivottavasti sä pakotetaan pihalle. Koska muuten tässä käy huonosti meikäläiselle. Pystyn mä menen tänne ja olen perialueella. En tiedä. Tosi näkemässä. Joo. Todella huono. Tiiän. Wow! Mä oon nyt ihan sen näkyvillä. Juo. Ei, mä olin ihan huonosti. Mun olisi pitänyt lähteä tuonne suojaan, mutta ei. Tuo oli vaikee. Sillä oli base täällä, mulla ei ollut raketinheitintä. Hankala total voittaa, mutta mä olisin voinut pelata tuon silti paremmin. Ehtii ekassa pelissä toiselle sijalle. Että ei huono, mutta... No. Täytyy nyt kattoo, että... Mennään... No nyt yritän tästä saada jotain huippuhetkiä vielä toisesta pelistä, mutta... Katotaan, että kun ei tästä ole kovin pitkää videota. En tiedä. Katotaan, kuinka äijän käy. Toivottavasti nyt tulisi vähän menestystä sitten. Äskeinen peli oli muuta hyvä, mutta kyllä mä vaan on sitä mieltä, että jos se on tosi hyvä rakentaa ja mä en ole, niin se tarvitsee raketinheittimiä, että sä voidaan. Tai sitten todella paljon tuuria, koska sitten joku just rakentaa tommosen beissin ja sulla ei ole mitään, millä ampua sitä rikki, niin sitten käy noin. Ja muutenkin mä joudun juoksemaan semmoisella suhteellisen aukealla paikalla. Eipä sillä sit paljon mitään voinut, että sinne kävin on. Ihan kivasti löytyy tätä tavaraa nyt ainakin tähän heti alkuun. Saadaan taas hyvin tää peli tästä ainakin liikkeelle. Tällä kertaa ei vaan olla ihan niin hyvin pelialueella, että... Mä en halua tuota asetta, mä en tykkää siitä yhtään. Se ampuu niin hitaasti. Se on normi assault rifle. Pakko olla. Mä mitään scopea haluu. Noni, siinä. Siinä paha, missä mainitaan. Sieltä kans vähän armoria naamaa. Hyvin on taas ainakin tavaraa löytynyt. Handcannonita on löytynyt 3 kappaletta. Mä ehkä niin montaa en ehkä tarvittanut. Vaikka haluaisinkin, niin tässä nyt ei oikein oo aikaa alkaa pysähtyä tutkimaan tätä mestaa. Täällä on lähellä ainakin joku tyyppi. No ihan varma, että missä. Jossain täällä ylhäällä. Tota jos saatais yllätetty, niin... Se heppu. Missä se nyt onkaan? Tuolla, kenties. Ei, täällä. Buh, siinä. Semmoset kevyet. Okei, mitä mä nyt otan tästä? Nopeasti juodaan tämä. Juo. Thank you.
Noin. Pois backiin, ei tarvita tota... näitä. Joo, ei me tarvita mitään näitä. Sit vaan eteenpäin. Päästään sinne pelialueellekin joskus. Toi äijä. Ei voinut tossa paljon mitään. Mä en tiedä näkiks se mua ennen kuin mä ammuin sitä ekaan kerran. Voi olla, että näki, mutta ei se vaihtunut reagoimaan. Ja nyt jälleen kerran se rocket launcheri tarvitsee. Ei mitään ideaa, että mistä päin. Mitä? Mua nyt niinku ammutaan kahdesta suunnasta. Ei. Enpä mä voinut tossa nyt paljon mitään. Mä olisin halunnut hiilata ja kaikkea, mutta mua ammutaan kahdesta suunnasta. Katsotaan, jos vielä yhdestä pelistä saatais jotain kattomisen arvosta. Toivottavasti. No niin, sitten lähdetään. Ja tässä nyt kun katselen näitä, tai siis kun pelaan, niin katselen samalla näitä Champions Leaguen puolivälieräkierroksen noita ottelupareja, kun arvotaan, että Barcelona on saatu Rooma. Ois voinut olla paljon pahempikin kuin Rooma. Kyllä mä uskon, että Barcelona on hyvät mahdollisuudet päästä tosta jatkoon. Ihan nyt näin by the way, kun huomasin tässä Twitteriä katsellessa, Bayern München pelaa Sevillaa vastaan, Münchenille todella helppo vastus. Kyllä mä olisin toivonut, että München ja Real Madrid pelaisi toisiaan vastaan, mutta... onko Realille arvostuja pari? Katsotaas. On Juventus Real Madrid. Siinä on viime vuoden finaali kaksikko kohtaa uudestaan. Ja se sitten tarkoittaa myös sitä, että Manchester City ja Liverpool pelaa toisiaan vastaan. Todella hyviä ottelupareja, mutta kyllä Münchenillä kävi hyvä. Hyvä arpa on tossa. En usko, että kukaan voi kiistää sitä. Kyllä München pääsi aika helpolla. Mitä ihmettä? Mutta jos siellä nyt on, meikäläinenkin kuitenkin FIFAa tekee tällä kanavalla, niin varmaan löytyy jotain, kuta sieltä, ketä jalkapallo kiinnostaa, niin Champions League parit. Barcelona, Rooma, Sevilla, Bayern, Juve, Real Madrid ja Man City, Liverpool. Mitä mieltä te olette noista? Mun mielestä Barça ja Bayern ja München on varmaan todella tyytyväisiä. Juventus, Real Madrid, se voi olla ihan mielenkiintoinen. Toivon, että Juve sen voittaa, totta kai. En nyt halua, että Real voittaa. En tiedä. Mä haluan nähdä, että Gigi Buffon saa jotain aikaa. Ja täälläkin on nyt sitten joku. Jossain täällä. Että? Okei. Okay, selkeä. Se teki itsemurha. Ja täälläkin on nyt sit joku vielä. Huhhuh. Kyllä tässä on joutunut vääntämään aika kova tässä pelin alussa. Hyvä, nyt löytyy grenade launcher. Hyvä. Ei, otetaan toi takas. Joo. Huhhuh. Ainakin ollut tapahtumia tässä alussa. Mä en vaan yhtään tykkää tästä Burst Assault Riflesta. Nyt juot net siitä.
Poimit sen vaikka vielä ylös. Ja hiilaat itses. Uhuh. Siinä jo tappeleen ihan kunnolla. Harmi, kun mä en saanut sitä kolmannesta keestä tappua, koska kyllä mun olisi pitänyt se. No joo, se hyppäs ja putos, mutta... Ei se olisi kuollut siitä pudotuksesta, jos mä en olisi ampunut sitä niin paljon. Aseet nyt ei ole vieläkään mitkään parhaat, mutta nyt on rocket launcher, grenade launcher, mutta... Ei mikään huonoin ase. Mutta niin, vielä tosta Champions League-jaosta, niin mitä mieltä te olette? Jos mun täytyisi nyt sanoa, että ketkä noista menee jatkoon, niin... Barça Bayern on mun mielestä ihan varma, että ne Rooma voi yllättää Barça, mutta Sevilla ei yllätä Bayern München. Ei tosiaan, München on ollut todella kova tällä kaudella, vaikka Neuer on puuttunut. Niin ne on silti ollut todella kovia. Sitten... Man City Liverpool tulee olemaan tasainen, mutta mä uskon, että Man City voittaa sen kuitenkin. Sitten toi... Mä toivon, että Liverpool voittaa, mutta mä veikkaan, että City voittaa sen. Ja sitten toi... Mäpä yritän saada tän luukun. Toi. Minne se... Ei oo tosissaan. En mä nyt tuhlaa näitä kuitenkaan. Rakennan mieluummin vaikka portaat tänne ylös. Tää ei nyt oo kovin turva... Onks tää nyt glitchannut? Et nyt sano, että tää on glitchannut. Come on. Mä nyt tuhlaan mun kaikki kudit tähän. Noni. Joo. No ja nyt tässä käy just niin kuin mä kuvittelin. En mä saa noista armoria itselleni haltuun. Hiilaa äkkiä. Pääsin suojaan. Hyvä. Mutta mä oon silti pulassa. Mä yritän koko ajan puhua noista Champions League ottelupareista, mutta mua keskeytetään nyt koko ajan. Ei onnistu. Mut niin, kyllä mä uskon, että Bayern menee Sevillasta jatkoon. Mä toivon ja uskon, että Barça voittaa. Että Barça voittaa Rooman. Ja... No mitäpä muuta siellä nyt on. No niin, Real Madrid, Juventus. Mä toivon, että Juventus voittaa, mutta kyllä Real on niin kova ollut taas Champions Leagueassa, että... Ja La Ligassakin on vaan parantanut, että... Ei tuu oleen ollenkaan helppo homma. Juvelle voittaa. Mä toivon, että ne pystyy voittamaan. Mun täytyy nyt muuten yrittää jotenkin päästä pelialueelle. Täällä on vielä se shield potion muuten jossain, eikö sokki? Ai ei. Se
kyllä tippu jonnekin tänne. Ei, se on tuolla. Mä haluan ton. Mä tarviin ton. Täytyy nopeasti tuoda se. Tää ei nyt ole turvallista, mutta... joskus täytyy vähän elää... elää rajalla. Todella hyvin on tää peli mennyt toistaiseksi, että... siinä jotain hyvää. Oi joi, mulla on kauhea matka. Mun täytyy nyt vaan juosta, mä en voi pysähtyä mihinkään. Mulla on pelkkiä aseita, mulla ei ole mitään pandakia tai mitään. Jaha. Just kun mä totesin, että mä en voi pysähtyä mihinkään, niin sitten jossain tossa ihan lähellä on sniper. Joo, kiva kiva. Ihan niinku tää ei muuten jos tarpeeksi vaikeeta. Joo. Ja näin se päättyy. Siinä oli helppo tappu ja mä en saanut sitä. No ei voi mitään. Joskus käy näin. Mutta ei siinä tällä kertaa muuta. Toivottavasti tykkäsitte. Näytin tällä kertaa vaan vähän huippukohtia jokaisesta pelistä. Kertokaa, jos tykkäätte tämmöisestä ja painakaa tykkään nappia ja jos olette uusia tai kanavalla, niin painakaa tilaa nappia ja niin, ei kai siinä sen kummempaa, että se on sitten ensi kertaa luultavasti Fortnitein parissa jälleen. Ei tällä kertaa muuta, se on mun puolesta, morjens!